Mä nyt otan, että vitsin toi admina voisi alkaa, niin mä sitten sanon, kun se on alkanut kunnolla. Noniin, nyt tää tapahtuu jotain. Miten näiden kuvaillaan? Eka hyvä. 50. Los Tralaleritos. Mun toka ihan hyvä. Niin paljon. Lololo. Maire on. Tapahtuu jotain. Wait. Kymmenen.
PC-systeemillä. Mä unohdin kuvata tässä mä unohdin kuvata tän koko jutun, mut ihan sama. Ainakin työ PC-systeemillä. No täällä on vähän tämmöstä juttua. Siis tää on ihan sika hyvä, tai tupla V. Adminavus, tää on triple, tralletus, tää on 3 niitä. Tää on 3000, tää on Christmas, tää 1,6, mutta sitten yläkerta. Aloitetaan näistä vähän huonommista näistä, tää lisää. Sitten, aika hyvä, Gifting Spider-Man 13, sitten Bot Hotspot Secret 12,5, sitten Gifting Spider-Man 14, Rainbow, Himino 8,4 miljoonaa. Mitä? Mikä mun tuuri oli? Ballerino Lololo. Mukaan, niin mun nimi oli siis Pottuperuna 27. Niin mä tietysti tiedän, jos joku on addannut mua, niin sit mä ainakin tiedän, että joku haluaa treida munkaan. Oh. Ballerino Lololo. Moi moi!